ajatellut, miksi Jyväshyvän keksit maistuvat paremmilta? Niissä on 23% aurinkoa, 14% maan voimaa ja noin 3% puhdasta vettä. Ja loput, se on rakkautta ja taitoa käyttää kekseissämme enemmän, jopa 60% viljaa, sinun hyväksesi. Jyväshyvä. 100% hyvää Jyvästä jo vuodesta 1906. Snabisit ja minä, me ollaan ystäviä, leikit monenlaiset touhuamme kaikki yhdessä, niin ainutlaatuinen ja suloinen tuo Snabis mun on. Ja jälleen kerran alkaa taas leikki vallaton. Mä ruokaa niille annan ja laitan nukkumaan mäyräkoirani, mopsini ja tanskan dogini, hassut korvat, söpöt, hännät, pikku karvakuononi. Snabis-sarjaan kuuluu kymmeniä ihania koiria. Valitse omasi. Mitäs tässä tehdään? No keittiöremonttia tietenkin! Maan ylivoimaisesti leppoisimman keittiöremontin alkuun pääsee nyt osoitteessa parmakeittiöt.com. Suomen suosituimmassa Vohvelissa on nyt enemmän herkullista täytettä. Vuorossa on suuri paristomaraton. Juoksijat ampaisevat liikkeelle. Duracell määrää tahdin välittömästi. Kilpailu on ohi. Duracell, paristo, joka kestää, kestää ja kestää. Duracell paristojen pohjassa on nyt värikoodi, joka helpottaa oikean paristokoon löytämistä. Uusi Kiilto kylpyhuonepesu suihkeena tai tiivisteenä. Tehoaineena luonnon oma maitohappo. Kiilto, puhdas koti vetää puoleensa. Disney-lumikki ja 7 kääpiötä kutsuvat sinut seikkailuun. Upeassa lumikin ja kääpiöiden majassa on paljon erilaisia huonekaluja ja tarvikkeita. Majassa riittää puuhastelua. Ensin siivotaan, katetaan pöytä ja sen jälkeen herkutellaan. Kaikki syömään. Ruoan jälkeen on tiskien ja musiikin vuoro. Lumikin majassa sadut heräävät eloon. Lego Explore poliisikunta. Yhtä mielikuvituksellinen kuin lapsesi. Kaikki vartijat käytävälle 3. Tappelu käynnissä. Napatkaa hänet. Siivotkaa käytävät 4, 5 ja 6. Ja 7, 8 ja 9. Löytyi. Taikashowni oli muuten jymymenestys. Ensimmäinen sija kilpailussa. Joo, miten vaan syödään nyt. Seis! Voi ei, voi, pilparkkaa! En olisi saanut jättää sinua minun syytäni. Kun kurkkusi on karhea ja äänesi pettää, voit aina luottaa Vicks Bluehun. Vicks Blue virkistää kurkkusi. Moi! Tänään tapaan jälleen parhaimmat kaverini ja heidän ihanat babyborn-nukkensa.
Leikeissämme on mukana rintareppu ja tietysti paljon muita sopivia hoitotarvikkeita. Ensin on vaipanvaihdon aika ja sitten syödään. Nyt on nälkä, joten ruokalappu kaulaan ja omaa babybonia syöttämään. Babybonille on saatavilla myös hoitolaukku, rintareppu ja turvakaukalo. Babybone, aivan kuin oikea vauva. Et sinä voi saada ponia, sinun täytyy se ymmärtää. Mutta äiti, kyllä minä sitä hoitaisin. Uskon nyt jo, ei ponia. Sitten karkaan kotoa. Kas, puutarhavaja, muutanpa tänne asumaan. Saat anteeksi, äiti. Palaan kotiin. Voi lapseni, ilon päivä. Hyvä ruoka, parempi mieli. Atria. Aamulla varhain, kyllä voi totta arvaa. Kaiken sen sinulta sain, mitä silloin kaipasin. Kohtaloa nyt ei voi välttää, ei vain järkeen perustaa. Jos nyt tulet käymään. Intian viidakoiden kätköistä. Mount Everestin huipun yli. Vanhan kiinalaisen kaupungin sydämeen. Lego kutsuu mukaan unohtumattomalle seikkailulle etsimään kulta-aarretta. Mitä Orient Expedition tuokaan eteesi? Lasten avaruusateria on laskeutunut Heselle. Hespace-ateria, nyt vain 3,50. Elämältä kaiken sain, ei onneamme saa nyt kukaan estää. Niin kuin taivas maa se kaiken kestää, lupaan sulle sen. Mahtava skorpionipalatsi paljastaa kultaiset salaisuutensa. Jos pystyt välttämään vaaralliset ansat, mitä Orient Expedition tuokaan eteesi? Sub TV ylpeänä esittää Sub-leffat joka keskiviikko ja torstai kello 21. Keskiviikkona 12. marraskuuta Andy Garcian ja Andy McDowellin tähdittämä romanttinen komedia Rakastunut huijari. Sub-leffat keskiviikkoisin ja torstaisin kello 21. Tervetuloa eläviin kuviin.